Toni Suomi ja Hiltilä toimitaan Etelä-Suomen aluejohtaja. No niin, nyt saatiin oikein mies tähän kuin johtaja, ylipäällikkö. Kyllä. Esittelepä nämä laitteet, mistä lähdetään? Lähdetään tämä ero niistä vanhoista. Eli tämä ero on siten, että meillä on älykäs akkuteknologia muuttunut ja yksi laite muistaa 14 laitteen runkoa, paljon sitä laitetta on käytetty ja missä sitä on käytetty. Niin. Ja tämä akku, tässä on niinku, onko tässä... Onko tässä itessä joku nettiyhteys tässä akussa? Se on tuossa laturissa kiinni. Eli akku toimii niin sanottuna sydämenä koneen ja laturin välillä. Laturi lähettää sitten pilveä. Lähettääkö se silloin, kun se on tää, kun vaikka se on käytössä tuossa työmaalla, niin lähettääkö se koko aika tietoa? Ei, silloin vasta kun laittaa laturi kiinni siihen. Niin silloin tämä akku, kiinni laturi. Niin silloin tämä lähettää tiedot. Kyllä. Mitä tietoa se lähettää sitten sinne? Se lähettää käyttöaikaa, paljon sitä laitetta on käytetty ja missä sitä on käytetty. Ja missä se viimeisen sijainti on sitten työmaalla ollut. Onko tämä päivittynyt nyt siitä vanhasta, mikä meillä on ollut? No siis akkuteknologia päivittynyt ja vähän niin kuin tärinarvo on parantunut ja ei leikkaa kiinni, kun kone terä leikkaa kiinni, niin ei mene rannelukkoon, vaan kone lopettaa pyörimisen. Tämä vähän työturvallisempi ja tärinarvo on niin kuin laskenut siinä. Joo, on tämä ihan näppärän kokoinen. Joo. Tässä tosiaan uusi Hiltin laite tulee Espoossa tulee nyt ekana perustuva asento. Eikö vielä tule kaikille niin kuin Suomessa? Joo, porrastetusti lähdetään vaihtamaan niin kuin läpi maa. Joo. Ihan siisti. Hyvä valokin tuossa. Tämä on hyvän näköinen laite. Joo. Pystyt samalla akulla lähtökohtaisesti ideaalisesti käyttää vaikka piikkaukseen. Niin kuin T2-tonnista, mikä me yleensä myydyin piikkari. Niin kuin iso raskas piikkari, niin samalla akkuteknologialla pystytään ottaa sama teho irti nyt, mitä saatu aikaisemmin piuhakoneesta tai bensiinikohtaisesta koneesta. Niin, otetaanko silleen, että esitellään nämä kaikki koneet, mitä perustuva asentajille tulee nyt näitä uusia. Niin, tai jos käydään läpi kaikki, mitä perustuva asentajille. Akkuporakone, joo. Tämä on vähän sellainen isompi malli. Siis, niin saa käsityksiä, mitä tarvii sokkelimies. Joo. Kaikki on aika lailla identtisiä nämä laitteet, eli tässä on niin kuin SC30 pyöräsaha. Joo. 70-millinen. Ja tuolla voi laittaa muottia vaikka lyhentää tai jotain, jos tarvii työmaalata. Just näin, just siihen käyttöön niin kuin tarkoitettu. Sitten löytyy puukkosaha, SR6, löytyy mallista. Joo, ja tuolla tehdään noita, ainakin niitä putkia lyhennellään. Kyllä, kyllä. Joo. Ja voi niin kuin rautaa pilkkoa ja niin kuin, miksei puutakin pilkkoa. Et käytännössä puukkosaha, mutta siinä mielessä niin kuin moni... Ja eristelevyykin voi niin kuin saha, mutta... Käytännössä monitoimityökalu, vaikka onkin kyseessä puukkosaha. Sitten löytyy rivistä niin kuin pienempää akkua ja sitten isompaa akkua. Löytyy jokaisessa on kaikissa on samat mallit ja kaikista näkyy tämä Bluetooth-tarra. Eli pystyy seuraamaan, missä sitten kalusto on siellä työmaalla ja sitten pystyy pilvestä katsoa, että mitä kalusto on kellekin. Joo. Ja sitten löytyy täältä tällainen SF6, akkuporakone, ihan perinteinen porakone käyttömukavuudelta. Sieltä löytyy ATC. Mikäs tuo ATC on? Eli kone leikkaa kiinni, niin sä pystyt lähteä päivänpäätteessä pelaamaan vielä tennistä. Että ei ranne murru siinä, vaan... Se tunnistaa sen voiman jotenkin sille. Tunnistaa voimaa, jos tulee äkkinäinen liike, niin se pysäyttää sen laitteen. Joo. Sitten meiltä löytyy kevyempi sidinkutunen ruuvinväänin. Tämä on todettu teillä niin kuin paremmaksi. Tästä löytyy vielä pienempikin versio sidinelonen niin kuin kalusteasennukseen ja tämän tyyppiseen. Mutta tämä on perustavalle kuitenkin. Teillä on esimerkiksi yleisruuvia tälleen. Laitetaan poraistukka tuohon noin ja siihen bitsi kärkeen, niin sillä väännetään. Sitten löytyy T6, kevyeseen piikkaukseen ja poraamiseen tarkoitettu laite. Yksi meidän myydympiä tuotteet T6 ja semmoinen lippulaivatuote. No mitäs tuossa, tota käytetään, mihin nämä asentajat käyttää sitä työmaalla? Teillä varmasti tuossa niinku muottiasennuksessa käytetään, porataan betonin reikää. Jos tulee pienen pieni vaikka joku valuvirhe siellä, niin voi ottaa kevyen piikkaa. Niin, tai sitten tuolla voi injektoida näitä rautoja. Injektoida rautoisit sinne sisään. Joo. Sitten sieltä löytyy meidän uutuusrälläkkä. Niin kuin näkyy, ketä tuntee rälläköitä, niin näkee, että ei ole itsessään enää kuolleen miehen kytkintä, mikä on normaalisti sijainnut tässä. Joo. Eli tässä uudessa laitteessa ollaan otettu niin kuin tosi iso askel työturvallisuuteen siinä mielessä, että tässä on älykäs sensori, tunnistaa sun käden. Eli jos tulee äkkinäinen liike, se pysäyttää saman tien terän. Joo. Jos kone tippuu, se pysäyttää terän. Ja kone ei lähde käyntiin, ellei sulla ole niin kuin tukeva ote siitä. Joo. Siis onko se,
Se on älysensori niin kuin tässä ympärillä sun kädessä. Niin siinä on aika, onko siinä monta sensoria sitten, vai onko se yksi sensori? Vai onko siinä... Monta sensoria tämän niin kuin ympärillä. Ja tätä on testattu niin kuin useampi hanska niin kuin päällekkäin käden päällä ja toimii silti. Se pitää niin kuin puristaa tätä. Tunnistaako se puristuksen? Joo, puristuksen tuntee. Tuntee käden tässä. Niin kuin... Ja sitten siinä on sama, mikä tuossa akkuporakoneessa leikkaa, että se tunnistaa se liikesensori jotenkin tunnistaa sen. Joo, kyllä. Jos on niin kuin äkkinäinen liike, niin se tunnistaa sen, että se katkee. Ja pystyy tennistä pelaamaan vielä työpäivän jälkeen. Joo, niin niin. Kyllä. Ja sitten sieltä tosiaan löytyy ne akut ja sitten löytyy laturit. Joo. Ja sen lisäksi sieltä löytyy vielä PR2, mikä jätetään siitä vanhasta kalustosta, kun... Onko siinä se akku ei vaihdu tähän sitten? Joo, tässä on niin kuin pienempi akkumalli, niin kuin, olisiko meillä tässä yhtään, no siellä on pienempi akku sisällä, eli B12 2.6, että mittauskalustossa on edelleen tuo pienempi akkumalli. Niin, niin. Muissa kalustossa on sitten niin kuin sama. Ja sama sitten on niin kuin isompaa rälläkkää vielä jätetään käyttöön, missä on niin kuin isompaa katkaisuuta. Noita ei saa akulla. Tämän tyyppistä. Tätä ei vielä tätä mallia saa. Mitkä tulee? Nyt lanseerattiin karkeasti se 70 tuotetta ja niitä tulee porrastetusti tässä koko ajan lisää. Lisää. Ja tavoite on, että joku kaunis päivä meillä on kaikki saman akkuperheen alla. Onko tuo nyt tämä Nuron, tämä on niin kuin teidän hieno järjestelmä? Tämä on hieno järjestelmä. Tähän on laitettu 8 vuotta kehitystyötä taakse ja aika paljon niin kuin rahaa kiinni tähän. Onko tuollaisia vastaavia muilla? Ei mun tiedossa ainakaan, että olisi vastaavaa muilla. Että ei ainakaan sille isosti näkynyt vielä tässä. Ei ole vielä näkynyt tässä kentässä. Ja tosiaan, mikä perustavalla tässä mallissa on, niin tässä on meidän työkalupalvelumalli käytössä. Eli kaikki huollot ja kaikki sisältyy ja perustava maksaa sitten kuukausimaksun joka kuukausi. Ja kaikki huollot pitää sisällään ja kierrätetään kalustoa sitten. Sitä mukaan, kun sitä päättyy, niin se tulee Hiltille ja sitten tulee uusi kone tilalle ja me kierrätetään se vanha ja siitä. Korjataanko niitä ihan niin oikeasti? Kyllä. Korjataan ja laitetaan niin kuin palautuksia ja kaikki ne huolet, että ne kuuluu sitten sisältyy siihen perustavan pakettiin. Joo, niitä on silleen vähän niin kuin ympäristöystävällisempää, että ei mene heti roskiin. Ei mene heti roskiin, että sieltä näkyy meidän nettisivuilta, näkee, että mikä se kierrätysaste on, vaikka joku sen laittelee. Perustavallekin pystytään laittamaan kiertotalousraportti, että kuinka monesti tämä laite on vaikka kierrätetty. Joo, niin eikö tämä betonihomma, että tämä vaatii noita laitteilta kaikista eniten semmoista ylipäätäistä kestävyyttä ja huoltoa? Se vaatii tosi paljon kestävyyttä huoltoa sen lisäksi, että se on myös säänarmoilla niin päivästä toiseen se laite. Eli sen suorituskyky ja laatu pitää olla kyllä korkealla tällaisissa töissä, mitä perustava tekee. Nyt on tuo betonipöly ja se on, eikö se ole melkein pahinta? Tai märkä betoni ja sitten betonipöly, ne on pahinta. Niin se on se kosteus ja se kuiva niin kuin, betonista aiheutuu jatkuvasti sitä hiukkasta, niin se on niin kuin pahinta periaatteessa, mitä tuo kone voi syödä. Kuitenkin, mutta se on suunniteltu nämä laitteet siihen, että kestää kyllä tämän kaltaiset työvaiheet.